Terve. Mun nimi on Sanna Klang. Ja työskentelen täällä Päijät-Hämeen keskussairaalassa sisätautiosastolla. Ja näistä monitoreista, niin me ollaan tykätty meidän osastolla käyttää niitä etenkin esimerkiksi verituputusten yhteydessä, koska sit pystyy niin kuin etänä kansliassa seuraamaan hyvin sen tiputuksen etenemistä. Ja esimerkiksi nyt COVID tämmöisen tilanteen vuoksi, niin eristyshuoneita on meilläkin paljon, niin esimerkiksi niissä tiputuksia on sit helpompi seurata etänä tuossa kansliassa. Meillä monitorit on aika uutena tullut nyt osastolle ja me ollaan kyllä näitä ahkerasti otettu käyttöön. Tämä on helppokäyttöinen ja tosi selkeä. Ja täältä me pystytään sitten puhelimesta etänä hienosti seuraamaan, kuinka 15.1 menee verituputus ja kuinka se siellä tippuu. Mahtava juttu.